Hei, mä oon taas kaikille tärtelläkään Alan Wake pari. Viimeiseltä siihen, että me päästiin jälleen kerran seuraavaan chapterin ja sitten mä veikkaan, että tää saattaa olla ehkä loppu. Ainakin mä toivoisin niin. Ensinnäkin mä toivoisin sille, että tää peli loppuisi nopeammin, mutta niinku, että mä haluaisin jo niinku päästä jatkamaan seuraavia pelejä. Miten uusia kokemuksia? Miks tässä on kaksi ovea? Weird. Otinko mä tästä jo asioita? Otin. Okei, eli let's go. Pääsikö mä näihin sisälle? Oh, mä pääsen. What? Oh, what? Really? Okei, tuut sä sisälle. Okei. Oh, vaan siellä raos siellä ulkona. Flashbang. Oh, siinä on enemmänkin kuin yksi. Nice, kaksi flashbangia. Upeeta. Revolver ammo. Thank you. Onks täällä jotain muuta? Okei, se on siinä ulkona. Joten ota, kun mä tuun ulos. Missä täällä on? Where you at, bro? Aina on siellä katolla. Okei. Okay. Tuolla juoksen täällä ainakin yksi. Siellä on kaksi. Hello! Woo! Come on. Woo! Mun takana saattaa olla. Nope. Okei. Okay. Mä käyn kattoon nää pari muuta, että onko näissä mitään näissä. Hello? Nope. En pääse sinne. Tää näyttää sille, että mä pääsen. Nope, come on! Mä olisin halunnut jotain sekrettejä. Varsinkin termosmukeja mä haluan. Lisää. I want more. Mikä on suuntaan nyt oikea suunta? Tuossa näyttää, että tuossa ramppi, jossa mun pitäisi loikata. Ja ajaa tonne. No toi on oikea suunta, että mennään sinne. Okei, okay, let's go. Whee! Mä haluan ajaa tuosta rampista. Mun on vaan pakko saa se ajettua. Katsokaa, siinä on se ramppi. Come on. Please, anna mulla chance. Yes! Mä haluan ajaa sitä. Tässä on vene. Nice. Kattokaa nyt. Nyt on. Olkee valmiina. Maailman superhienoa hyppy tulossa. Here we go! Come on, kaasuta! Alan Wake! Whee! Jee, olipas se kivaa. Ei se ole oikeastaan yhtään mitään. Toi on aika säällittävä oikeastaan. Whee! Oh no! Mä en muista, mistä rapistaa keskittää nää valot. Ei ainakaan tosta! Häh? Come on, me aja. Jesus! Päästä mut tonne valoon! Give me light! Okei. Okay. Mä oon turvassa. Sakeli. Okei. Okay. Auto saa tää tiellä. Okay. Bye, auto! Sakeli, mitä traktorit lentää suoraan päin näköön. Mino laiki. Flare. Thank you. Okei. Okay. Mulla on flashbangi nyt käys. Mä otan flareen mieluummin. Okei, mikä, missä? Okei, mikä, flare! Jep, push! Yes, flare, ja sä oot siellä vielä. Hehehehe. Jumas leissu. Täällä tulee varmasti muutakin vielä. What the hell? Hyvä kysymys! Au. Au! Minne meni? Okei, täällä vielä piti olla yksi. Siellä se. Saakeli. Okei. Vähän pelottaa vitti kävellä tästä. No. Woo! Okei, sä vaan pomputat niitä. Kun sä et pomputa sitä, mistä mä juoksen, niin mä oon ihan pain. Okei, hyvä. Mites sinä? Totta kai se sakli rengas. Yes, sakli. Kuka ei vitsi saa mua hoijeltua tolla sakli? Toi on typerä tapa vitsi mennä. Au! Come on. Sakli, vitsi kuluu battereita kyllä ihan järjettömästi. Come on, en mä vitsi halua kuolla tällä tavalla. Tuolla on valo nimittäin ihan tässä lähellä. Okei. Mikä? Shit. Missä meni? Hyvä, pysykää toi vaan siellä, ettei harvemmin saatte mua tuolta suunnilta. Huuki! Okei. Onks mulla? Mä haluan flashbang. Otanko siitä, bitch? Boosh! Sakri! Tohon kyllä vitsi mieluusti käytän ton flashbangin, herra.
Jee, vittu. Alan Wake joutui comebackin jopa kerrankin. Hyvä, hyvä poika Alan Wake, sä alat oppimaan. Et silloin kun pimeys hyökkää sun päälle, sun pitää vaan heittää one-linea tai pahuus, eli päätsys hyökkää sun päälle. Sun pitää vaan heittää one-linea. One-linereita, koska silloin... Ja silloin tulee onnistumaan kaikissa, niin kuin Arnold Schwarzenegger on meidän opettava. En pois sitä. Ah! Nimes törmäsin! Törmäsin mukaan tohon jätkään ja se oli vaan silleen, että nope. Mitä ihmettä, mä pääsen eteenpäin? Mä oon jumissa. Really? Come on! Saakeli. Mä tiedän, että mun takana on tyyppi. Ja kaksikin. Ei mitään muu mitään järkeä. Ah! Hoitamaan noita kaikkia. Sä oot saakeli auto sinä siellä. Fuck. Heippa! Ah! No! Nyt kun sä yrität ajaa siitä, mä laitan vaan tän tähän. Ja sä otat siitä osumaan. Ehkä. Toivottavasti ne tyypit ei seuraa mun. Hii! Nope. Saakeli. Woo! Ah! Onpas niinku hirveä eeppisen tuntunen tää maa, niinku tää musiikki. Nope. Ah, come on, au! Mistä säkin ilmestyit? Oh, fuck you! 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 Come on, valo! Valo! Oh god. Oh god, oh god. Ah! Come on. Woo! Sitten loppu panoksetkin nopeesti. On kyllä vähän lopu alulle kyllä tuntuu tää peli nyt menee. Ha, ah, thank you. Oh, I'm in the light. Anna mulle jotain. Onks täällä yhtään mitään mitä voisi ottaa? Nope, ainoastaan auto. Okei, okay. Shut up and drive. Come, Alan Wake! Sori se, et jumiin tollasii typeri juttui. Let's go. On niin jumala kautta kirkas toi valo, et herran jestas. No. Nyt mä yritän vaan väistää mahdollisimman monta näitä tyyppejä antaa olla silleen, fuck it. Ei tossa toi Sonic the Hedgehog. Mene Sonicki pois. Mä en halua sua tänään. Not today. Speed limit 50. Nope. Ei oo tänään. Mikä täältä riisee? No, ei. Kova auto jaksaa. Mä pystyt siihen. Toi on bussi. Nope. Okei, se ei tullut tänne asti. Mä luulen, että mun pitää väistää se. Oh, Jesus. Ah! What the? Tietällä välätelle. Ah! Joo, antakee vaan olla. Mä vaan jatkan. Au, okei. Okay. Okei, mä näkee pääsen pidemmälle. Okei. Voinko mä vaihtaa tähän auton, please? Nope, ei sitten. Au! What? Mikä? Käytäänkö mä suoraan tämmösen musta guuin, nähtävästi. Hitti kun mulla on niin vähän panoksia. Minolaiki. Pop. Menkää pois. Go away. Pop. Yeah. Okei. Okay. Miekö sä noita kaikkia vittu ruvet? Kun ennen vittu häiriä mua. Oh no! Lightweight! Okei. Flare! Woo! Yeah! Okei, siitä. 9 panosta. Tää tulee olemaan... siinä! Kiitos! Oh, 21, okei. Hyvä, siinä lisää. Kama, ota se! Yhtäkkiä vaan rupes tallailemaan tuolla. Hello my baby! Hello my honey! Oh, shotgun! Missä mä saan shotgunin? Come on, ota se. Saakeli! Ai! Säikyt tulla. Come on! Bitch, fuck you! Ah! Ota flare, ugly bitch! Oh no. Herra jumala!
See you later, bitches! Ah! Okei, okay, vitsi, come on. Ah! Ne hävis. Herra jestas! Ai te ootte vielä täällä? Nope. Bye! Mä otan olla luvata manuskriptin tästä, kiitos. The dark presence brought them up in its wake, scattering the rotten waterlogged hull of an old boat here, the remains of a long ago crashed airplane there, trees shattered under the impacts, the earth groaned, it didn't even notice. Great! Tää kuulosti just hyvälle. Okei, okay, miten tuli flareja käytetty? Nyt oli kyllä niin pakko, kun mulla ei ollut... Ei ollut hirveen paljon vaihtoehtoja, että suojellakseen itteni. Mä vaan ajan taas. Thank you! Let's go! Jesus Christ. Okei. Okay. Tää peli kyllä oikeesti, tää nyt amp uppaa kyllä tätä näköjään. Tää vähänkin myös tätä haastetta, joka on tosi kiva. Au! Säkin tää auto osuu pieneenkin pikkusen niinku reikään maassa, niin se höppelehti sille. Okei. Okay. Täällä ei taatusti tuu vihoisia vastaan. Ei taatusti. Minne noin näyttää? Tää näyttää tuonne vasemmalle. Tänne? Nope. Täällä kuuluu koko ajan joku hengitys. It's creepy. Hey there! Ah, come on! Vieläkö? Saakeli. Anna mulle pattereita. Please. No flareja flashbangia, flareja flashbang. Sure. Sekin kelpaa. Miten kaukana mä voin vielä olla sit sakeli Golden Lakeista? Sakeli puoli vuotta ajanut kohta sinne suuntaan. Herra jestas. Okei, mennään tänne sisällä katsotaan, olisiko täällä jotain. Wait, what? Mikä tossa? Ai tossa, read. All visitors must see the yard manager, bla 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 bla. Junk piles may shift, hazardous area. Jää. Mä uskon sua. Brr! Täällä nurkassa. Ai se tuli jotain yläkerrasta. Tääkin tyyppi mennä heittämään. Nope. Woo! Vieläkö? Tyyppi? Batteris, kiitos! Yes! Woo! Hyvä. Vihdoinkin takaisin parempaan batterin niinku määrään. Oh! Nappi. Hello! Tää on vaan niinku hirveen nonchalantisti vaan käveli tolle. Minä olen vain... Arvasin, että se selän takana. Niin toi vaan käveli hirveen niinku rauhallisesti vaan, että joo, mä oon täällä sunnuntai kävellyt. Sitten huomasin, että tossa on joku tapettava. Mulla on hyvillä flashbang. 8 flashbangia. Vihdoinkin joku muukin ase. Tossa on vaan yksi panos, pitää käyttää se fiksusti. Tästä ei käyttää ollenkaan. Sitäkin mä oon harrastanut. Nyt vaan paljonkin. Okei, mitä toi teki, toi nappi? Se jotain luuli, että se teki. Mulla ei mitään ajatusta mitä. Sä etsästi avas vaan ton portin. Ehkä. Musta tuntuu, että se oli koko ajan auki, niin se siinä oli se outo. Hii! Yeah, let's go. Oh, hello! Älkää heitäkö juttuja mun auto. No! Pois! Yes! Whee! Oh god. Oh no. Mä pidän tästä paikasta. Okei. Täällä pakko tulee joku isompi tyyppi vasta. Ihan taatusti. Tää on liian laaja alue siihen, että täällä ei tulisi kukaan vasta. Mä vähän creeped out. Oh. Niin paljon asioita. Niin paljon. Ei tota pitänyt painaa. Zane cut its heart out, but it didn't die. The thing that wore Barbara's face kept crooning sweet nothings, sugar-laced with poison. He put on the suit, untied the monster from the chair. The thing in his arms thrashed weakly, but he held fast. He stepped outside, off the pier, and into the dark water, a sinking pinprick of light descending toward a bottom that never came. Ugh.
Mä oon siellä vähän häiritty, että kun mä oon saanut kumminkin shotgun ammoja, mutta mä en oo missään vaiheessa, totta kai mä oon myös panikon tosi paljon, mä en oo lähnyt sitä haulikkoa tässä missään. Ja musta tuntuu, että mulla saattaisi olla mennä asiat paremmin, jos mä en ois niin paljon panikoinut ja ollut silleen, että niinku erittänyt ehtiä sitä saakeli haulikkoa. Jos mä oisin löytänyt sen, mutta no, you reap what you sow, vähän niinku tällaisissa peleissä. Katsotaan, kun tulee vihollisia miljoonissa, saakeli 250 000. Se oli ilmiselvästi luku. Ihan, se oli luku. Se, ettekö te ole lukenut Sami Almanakka? Siinä se luku on kerrottu. Okei, okay, mä en mikään. Anteeks? Hello? Anybody home? Joku tuolla liita. Ai niin, se on vaan toi... Kantaa noita roska-autoja. Toi hyökkää ihan tautusti meidänkin. Ihan sitä varmasti. Tätä kai. Otetaan pitkä siitä. Wuuu! Hehehe, vittu. Vai! Jesus! Jätkä. Come on, tyyppi. Minne se tuli nyt se tuolla? Saakeli. Yrittää viskellä asioita mun päähän. Se ei toimi! Pop. Oh, come on, se on näin hidas! Nousetko? Mitä tuolla värähtelee? Kiitos! Mä menen! Come on, Alan Wake, sä pystyt jo menemään! Checkpointti. Nice. Okei. Okay. Mä olisin luullut, että olisi ollut paljon haastallempi paikka, mutta näköjään ei. Mulla se on fine. Mulla se on ihan fine. Joo, joko oikeesti mä kohta olisin siellä Calderon leikillä. Herjessas. Tää nähtävästi... Okei, okay, no nähtävästi tää ei olekaan loppu. Koska mä veikkaan, silloin kun mä pääsen sinne Calderon leikille, niin se on loppu. Ja mä veikkaan, että tässä on vielä ehkä yksi chapteri. Joka niinku olis semmonen, että mun pitää päästä sinne tai mä oon siellä Calderon leikille ja siellä tapahtuu asioita. Veikka, että se on se vika paikka. Eikä tää chapteri. Tää chapteri näistävästi loppuu just siihen, kun me päästään sinne Calderon leikille. Tai episodi, millä työ haluattekaan sanoa tätä. Okei, revolverammat on täynnä. Good thing to know! Ja taas me mennään latoon. I was operating on the shifting logic of a dream. I had to fight my way to the lake through the horrors of the night. I had to flick an old battered light switch imbued with childhood magic. I had to write a happy ending to a horror story. I had to save my wife from the dark prison she was being held in. Jep, sulla on vaikka mitä tehtävää kuule, joten meidän pitäisi vähän niinku hopi. Pitäisi mennä vähän nopeammin. Ja varsinkin olisi kiva, jos löytäisit esimerkiksi jonkun haulikon tapaisen. Se olisi kanssa ihan ok. Mutta kun ei, nähtävästi yksi haulikko koko saakelin episodissa ja se on vaan silleen. Oh, push. Hei! Ha! Si! Mu! Mi! Harvi! Kom jääsin! Miten pitkällä mä työnnän sitä? Kiitos. Mun mielestä loppuun pitkä äänet, mitä okei. Okay. Halo? Minne mä menen? Mä näen haulikon. Kukaan ei saa tulla mun päälle, kun mä käyn ottaa tämän haulikon. Okei? Okay? Thank you. Yes! Okei. Okay. Mä tiedän, että täällä tulee tyyppejä vasta, joten... Come at me, bros! Come on, mä tiedän, että... Fokus. Minne? Hei, se oli vesitorni. Joo, mä pelaan tätä päälle. Oh, hello. Näin. Sä meet poikke. Laitan sutkin päälle, pup. Okei. Okay. Hallo? Tän tarvitsi muki. Kimi, jäi.
Se on revolverikki. Hyvä, vaikka mulla se oli jo. Valo! Valo! Jep, sieltä tulee vielä, sieltä tulee. Wow! Teillä tulee oikeesti monta. Mitä toi isot jätkät? Nope, fuck you. Sakli, flare, flare gun. Come on. Tekee siitä, woo! Wait, what? Come on, mä säitit läpi tosta mun ammuksesta. Tos on mitään järkeä. Come on, nope, nope, woo! Yes. Come on, come on, come on, come on. Hey, jumaan, Jesus. Okei, okay, haulikko käteen. Sitten tää päälle, pop! Paitsi mä voisin kyllä heittää tonne ton flasher. Ja siinä. Woo! Ei vittu, sä selvisit ilmeen. Sakele! Tulpa niitä kolahtaa. Anna mun käyttää tää, please. Siellä. Go away! Yeah! Tää vielä lisää jossain, hä? Tyypit! Rili. Okay. Se oli siinä. Se ei mitään muuta antanut meille. Sure! Okei. Okay. Tänne? Sille oikeesti, tossako toi se vaan oli? Mä oisin sanonut, että tullut paljon enemmän vihollisia, koska toi niinku oli just tommonen iso spottivalo. Mä oisin voinut varmaan käyttää sitä spottivalkoilla niihin kahteen isoon, mutta kun mulla on noin paljon kuitenkin noita flashbangeja, niin mun ei mitään järkeä olla käyttämättä niitä. Okei, no hyvä. Mä oon ihan ok, että tää peli yllättää välillä silleen, että se, niinku, asiat ei ole liian vaikeita. The dark place I found myself in was unlike anything I could ever have imagined. It wasn't solid. It flowed. It was conceptual and subjective. For someone else, an artist in another field, it would have been very different. I could sense the story of the manuscript all around me. The words and ideas floating in the air, poised to become real. Ooh, yep. Okei. Okay. Tää nähtävästi nyt ei ole se pääpaikka, minne mun pitää mennä. Mä en oikeastaan nyt varma, minne suuntaan mun pitää mennä. No se osoittaa tonne suuntaan kyllä. Ei kun, pääsinkö mä tuolta läpi? Oh, okay. Älä vitte tipu, sakli herjes. Anna mä varmaan, ehkä pääsen tästä? Jep! Ei sitten. Minnekö muun sitten mukaan pitää mennä? Tänne? Push! Me ei pois tieltä sä saakeli mitkä, mikäli ootka. Minecartti. Älä tiputa sitä alas. Tätä ei kuulu kukaan. No, fuck you! Heppa! Ja mitä, hä? Hä? Luulet, että sä pystyt tulemaan vittu tää valo läpi, hä? Sitä vähän minäkin. I could see near a peak in the distance. That's where Cauldron Lake was. Hei. Taas näitä saakeli korppeja. Mä en tykkää ollenkaan noista. Not a one bit. Anna mulle asioita. Flarekana mun nois. Woo! Yes! Vitti tää valmistaa mua sotaan tää peli. Mikä toi ääni on? Okei, okay. Hop! Release the break! Yay, here we go! Tää meni vähän hitaasti. Mä tiedän, että tuolla yksi ainakin tommonen parvi oli hyökkäämässä mun kimppu. Se oli nimittäin niin eroa noista muista. Jep, siellä se on. Sieltä tulee eka. Yep, I see you! Come on! Mä saatiin suoraan niitä päälle. Okei. Okay. Really? Come on, hyppää siitä yli. Nice. Okei, okay, se oli just okei. Okay. Oh, wait, what? Climb? Miten mä kipeän tänne päälle? Joo, moi. Ah, come on! Mini se meni? Yeah! Ottakee siitä saakeli vähän turpaan.
Okei, tää natsista oli ihan oikein suunta, minne mä olen menossa. Cool. Lisää. Korpi. Mä jaksa teidän juttuja nyt. Hei! Voi juman kautta, sä oot hidas. Alan Wake, pistää vähän niinku voimaa vitti sen selkään, kiitos. Hop! Jee! Yeah. No niin! Come on! It flies, it burns! Really? Hop! En mä usko, että se oikeastaan palaa. Musta tuntuu, että ne vaan häviää. Ei ne niinku sinällään palaa, koska mä en sytytä niitä millään. Okei, tuonne alas ei ainakaan. Eikö mä voisin vaan jatkaa siitä turvallisesta reitistä, okei? Se olisi kuulostaa hyvä idea. What? Alapuolelta? Mä sanon bullshit vittu, jos ne olis tullut suoraan läpi tosta niinku tästä sillasta, mistä mä kävelin, koska se jos mikä olisi ollut vähän kusipäistä. Hop. Voi nyt herra jestas. Au! Samperi. Mä olin vaan tätä vittu kahtomasta tätä sakli mustaa glögiä tässä sakli maassa ja oli vaan silleen, hei, se on mun glögi! Itsekkäitä variksi. Todella itsekkäitä. Au. Joo, mä huomasin. Au. Kaikki haluatte mun huomioon, mun ärsyttää se. Antakin jätkä olla välillä rauhassa. Elä edes yritäkään heittää sitä. Nope. Oh. Hei, tyyppi. What is up? What up, my man? What up, on seita? Hop. Jehehehe. Sakli, Floren voimaa. Okei, hoitinko sen nyt kaikki musta? Tossa on vielä yksi musta. Sinä siitä pois. En tieltä. Mulla ei ole aikaa sun jutuille, sun leikeilles. Yeah. Onks täällä mitään lisää mulle? What? Checkpoint, jossa ei oo mitään. Jumas leison. Onpas. Hyvä. Mä ajattelenkin peli, että sä et oo niin ilkeä mulle. Yeah. Woo. Upeeta. Nice. Okei, mutta mä jätän tän jakson tähän, joten kiitoksia jälleen kerran, kun olette mukana. Toivottavasti tykkäsitte, parakin tykkynäppi tuota alapuolta. Arvostat todella sen teette. Musiikkikaverit, tuot skelle vaan. Musiikkikaverit, oikein kauniin. Nähdään taas ensi kerralla ja se on. Moi!